Moi täältä Oxfordista. Nyt on syyskuun puoliväli 2015 ja politiikka on Britanniassa mielenkiintoisempaa kuin aikoihin. Jeremy Corbyn valittiin juuri työväenpuolueen puheenjohtajaksi ja sitä kisaa on ollut tosi jännää seurata. Ero suomalaiseen poliittiseen ilmastoon on selvä. Täällä on paljon raaempaa. Poliitikkoja vedetään kölin yli ja ali mediassa aivan surutta, miten sattuu, ja sitten tähän osallistuvat myös tietysti poliittiset vastustajat tämän rökittämiseen ja myöskin omat puoluetoverit. Tässä on tyypillinen otsikko heti Corbynin valinnan jälkeen. Vetäisimme sen täältä Leadingistä, eli Red and Buried, punainen ja haudattu. Ja sisäsivulla täällä jutussa sitten kerrotaan, miten Corbynin valinnan jälkeen puolueesta on alkanut joukkopako ja sieltä on merkittävät puolueen henkilöt ovat eronneet ja puolue on siis tuhon tiellä, kun on tullut uusi johtaja. Tämä Corbynin käsittely julkisuudessa on noudattanut tiettyä kaavaa. Ensin hänestä ei siis tiedetty yhtään mitään ja sen jälkeen hänet demonisoitiin. Corbynia on väitetty muun muassa vaaralliseksi sosialistiksi ja täysin yhteistyökyvyttömäksi, terroristien ystäväksi ja lisäksi hänen alaisensa on väitetty suunnitelleen Thatcherin murhaa. 2 pääministeriä on myös haukkunut Corbynin maanrakoon. Tony Blair sanoi, että ne, jotka tuntivat sydämessänsä tarvetta tukea Corbynia, heidän tulisi harkita sydämen siirtoa. Ja sitten hän myöskin vertasi Corbynin siinä vaiheessa vielä mahdollista valintaa puolueen ajamiseen alas jyrkänteeltä. Ja sitten tämä nykyinen istuva pääministeri David Cameron puolestaan twiittasi, kun hänet sitten oli valittu, että Labour on tästä lähtien uhka maan kansalliselle turvallisuudelle, taloudelle ja perheille. Nyt sitten kun Corbyn on valittu, niin on alkanut 24/7 seuranta siitä, mitä kaikkia Corbyn tekee. Esimerkiksi, että Corbyn käytti solmiota tai Corbyn poikkeuksellisesti ei laulanut kirkossa. Tässä on tämän päivän otsikot. Siis Corbyn Corb snubs the Queen. Eli hän ei siis laulanut, mikä oli loukkaus kuningatarta kohtaan, kun ei laulanut kansallislaulua kirkossa, tällaisessa sodan muiston Jumalan palveluksessa. Täällä myöskin hiljaisuutta kritisoidaan. Why Corbyn didn't sing national anthem? Niin, eli hän on siis myöskin kuningattaren vihollinen. Verrattuna Suomen poliittiseen uutisointiin, niin tällainen suomalainen loukkaantumispolitiikka ei tulisi täällä kuuloonkaan. Kielenkäyttö on vaan yksinkertaisesti 0–100 rankempaa. Mä ihmettelin mun uusille brittiystäville heti Corbynin valinnan jälkeen, että miten nämä samat poliitikot, jotka on nyt niin kauheasti haukkuneet tätä Corbynia julkisuudessa, niin miten he nyt tämän jälkeen kykenevät hyvään ja rakentavan yhteistyöhön Corbynin kanssa. Niin ei nämä britit ollut moksiskaan. Ne oli ihan, mutta eihän se kritiikki ole kohdistunut Corbynin henkilönä, vaan hänen politiikkaansa. Niin, kuulkaasti suomalaiset loukkaantujat. Pikkusen paksumpaa nahkaa. Minä menen nyt kauppaan, jos uskallan. Maan pääministerin mukaan minun kohdistuu parhaillaan uhka nimeltä Jeremy Corbyn. Help me God. Seuraavaan kertaan. Moi!